päätöksiä palloteltiin sinne sun tänne ja se aiheuttaa sitten sitä ongelmaa, että päätökset viipyy. Jos halutaan sitten toisaalta niitä asuntoja, niin sitten pitäisi miettiä näitä helpotuksia, että miten se syntyy. Helsingissä ainakin on tämä kannustin käytössä, eli jos sitä sitten halutaan yksittäisen omistajan taloyhtiön näkökulmasta viedä eteenpäin tämmöistä hanketta, täydennysrakentamishanketta, niin siellä tämä maankäyttömaksu sovitellaan niin, että siitä todella voi löytyä rahallinen hyöty. Tärkeää on se, että yhteistyökykyä löytyy niin kuin kaavaprosessin eri osapuolten välillä. Tämähän on henkilökemioista monesti kiinni, niitä asioita saadaan eteenpäin. Niin muutamassa tapauksessa on tehty niin, että selkeästi otettu ulkopuolinen kaavoitusresurssi siihen mukaan ja sillä tavalla saatu kevennettyä sitten tietysti sitä kaupunkisuunnittelun roolia, mutta samalla on myöskin sitouduttu sit kustannuksiin.